Ei, kauan myöntiä ei. Se on sama molemmille. Se on sama molemmille. Se on sama molemmille. Se on sama molemmille. Onko tässä tarvittu? Thank you.
osa. Thank you.
siellä kaksikainen kaksikaudella ja se suomalainen kyllä yhtiö.
Henri Paavola Kouvolasta, Opel Kadett C ja 77. Mitenkäs pojat, matka on sujunut? Hyvin on matka sujunut, kun on tehtävät ei sitten mennyt ihan niin. Vähän oli meni arvailla huonolla se. No, mutta yrittänyt tähän lannesta, että ei muuta kuin hyvää kotimatkaa. Teidänkin 9 numerolla Kalle Savolainen. Hetkinen, Unaja. Pitääkö tämä paikkaansa? Rauma. No, mitäs Raumalta? Tultiin sitä eilen illalla jo vai edellisen päivän? Eilen illalla tultiin. Thank you.
Kuolokiliuuni ja nyt sitten tullaan se orimattavalle kamerille, jylkäsenäkin oli, niin on hiertänyt betonin.